Dogi MR täällä. Pelataan Bait Minecraft Beta 1.8. Vähän näyttää niinkö aika siistiltä tää ja arkutkin. Jos menee arkkuun rakaa enemmän kuin ennen. Jos käy... Mitä savoki? Foki. Ei näköä sitä voki tuo sitä savujuttua, että ei voi laittaa sille kanavalle. Yksi piste kosi valkki älpäitspreitä pelotun. Mä en oo vielä kyllä nähnyt sitä Endermania. Tää on siisti juttu, kun voi tehdä tälleen. Ja jos rampu minne haluaa. Tai mikään sellainen oito sellainen päivitysjuttu. Jep, mutta älkää silleen alkaako heti valittaa, mistä sä sait päivitettyä tuon, vaikka ei ois tullut. Ei tollasia kysymyksiä mulle. Ei kiitos. Mutta jos pidätte tästä 1.8. Tai jotain. Pitäis tää parempi hakkua. Mutta tää on niin siisti. Pelata tällä 1.8. Tää on ainakin uusi mulle. Tää Beta näytti viimeinkin hiiltä. Mennäs tapaa. Possu. Zombit on nykyään helpompia. Ne ei hittaa, kun ne löytää metrin päähän. Ei oota, haluan tappaa sut. Perkele. Vittu lagiviikki. Tästä ei oikein rekordata. 1.8 sitten ehkä tulee let's playtä. Esimerkiksi ei tule. Sitten tälle lagi. Sekaakin nenäkin on alkanut kasvaa. Tässä on tässä on pallerot tarkoittaa. Video settings. No niin, asiaa nyt sain Tainilta. Tällainen voisi näyttää teille vielä, mitä uutta on sitten tullutkin. 1.8. Tällainen juttu, että aukenee tolle. Ja se syö tälleen. Ja menetetty sydäntä. Näköjään. Okei, tehdään uuni. Mä en tiedä, onko se muuttunut yhtään uunikin. Ei näköjään. On se. Okei, okidoki. Ei oo muuttunut yhtään. Vähän paistaa portsoppi tuossa noin. Tehdään tuosti vähän tortseja. Noniin. Vähän valoa, oikeeta valoa tälleen. Aha. Tästä tää tekee. Mitä? Ihmettä. Jännän näköistä. Vähän siis tää 1.